Luontodokumentti. Siinä ottaa kukot yhteen. Kukkoilut tulilla. Ne on vielä aika nuoria. Olisiko kuitenkin samasta pesueestakin vielä? Vähän harjoittelevat. Leikkivät. Tappelisivat nyt. Tässä on kiire kauppa. No ei ne tappele. No niin. Se on tää takimainen tässä ottanut iskuja vähän aikaisemminkin. Kun mä tähän tulin, niin se otti siinä jo höykkyä, mutta en mä tuommoista hyppyä nähnyt aikaisemmin. No niin. Taistelut tulille nyt. Eiks kiinnosta enää? Ei tarvitse kiinnostaa enää, joo. Se on aina kun tää tässä, tää edessä oleva, niin peruuttaa, niin tää ottaa kyllä heti antaa iskua sille siitä. Kukkoilijat kukkoilee. Yksi isku vain vielä. Tällä zoomilla tärisee kyllä kuva. Me viitti niitä lähelle mennä. No nee. No joo, mulla on kiire kauppa.